Tervehdys täältä lauantai-illasta Tampereen ydinkeskustasta elokuvateatteri Niagaran edestä ja me olemme juuri kokeneet Cinemadrome erikoiskesänäytöksen, eli tällä 15-vuotisjuhlan kunniaksi. Ja täällä näytöksessä näytettiin 2 elokuvaa. Andy Warholin nimellä ratsastavat Flesh for Frankenstein sekä Blood for Dracula, yeah. Molemmat oli vuodelta 73, jos nyt oikein muistelin, mutta ainakin 70-luvun alusta. Ja sä et ollut nähnyt. En oo nähnyt Udo Kierin. Voisi sanoa niinku, ehkä niinku semmoiset ikonisemmat roolit. Joo. Udo Kier näyttelee molemmissa sitten ja näähän on vähän tämmösiä niinku Hammer-elokuva, ehkä pastisseja, komedioita. Vähän ehkä jopa pilaversioita sitten näistä Hammer-elokuvista sitten niinkin voisi sanoa. Eli tässä Frankensteinissa sitten, Flesh for Frankensteinissa, niin juonihan seuraava, että Baroni Frankenstein sitten rakentaa täydellistä ihmishirviötä, tai itse asiassa 2, mies ja nainen, että nämä voi sitten pariutua ja sitten luoda tämmöisen superihmisten rodun, ja he tottelevat ainoastaan häntä sitten nämä lapset. Jostain syystä tämmönen tosi niin kuin mielipuolinen suunnitelma. Ja sitten ne käy sitten varastamassa ruumiinosia ympäri kylää sitten ja päätyy sitten epäonnekseen pölliin sitten pään tämmöiseltä äijältä, joka haaveili, että se menee luostariin munkiksi ja ilmeisesti ei tykkää kauheasti naisista. Tykkää paljon enemmän siitä sen kaverista, eli kaverista, joka näyttelee tää Joe D'Alessandro, että se on semmonen näyttelijä, joka on monesti ehkä eniten tunnettu näistä italialaisista toimintaelokuvista tai näitä krimi-elokuvista. Tässä on semmonen kohtaus, missä nainen yrittää pussata sitä ja sitten ne kattelee samalla kullia, että nouseeko se tarpeeksi kovaa. Joo, siis, ihan mahtavaa. Siis tää on niin tosi tyhmää meininkiä, tosi naurettavaa meininkiä alusta loppuun. Eli tosiaan niin se se itse asiassa ei sano näitä monstereista tai miksikään muusta, sanoo, että my female zombie ja my male zombie. Niin se female zombie yrittää pussata sitä mies zombie, mutta se koko ajan unohtu mainita tää ihan loistava tää Otto, tää apuri. Otto kattelee sen kikkeliä, ei seis. Ei. Siis tää on muutenkin tosi härskiä huumoria tässä. Että no onhan toi nyt vittu. Siis ensinnäkin mä en olis kuvitellut, että mä näen Frankensteinista tämmöstä versiota. Siis, ensinnäkin tässä oli vitu hyvä korea. Se täytyy kyllä niinku sanoa, että tässä oli vitun kovaa korea ja sitten mutta siis tää oli niin kaikissa naurettavuuksissa, tää oli niin loistava versio Frankensteinista, mitä vaan voi olla. Ja Udo Kier oikeesti ihan vitu upea näyttelijä. Siis ihan oikeesti se ansaitsee paljon enemmän mitään jos ei nyt ihan väärin muista, kattelin täällä Blue 4K-levyn extra, niin oliko tää sen ensimmäinen elokuva tai jotain? Ihan ensimmäisiä ainakin. Niin jumalauta, että se näyttelee jos Spinal Tapissa näyttely menee 10, niin tässä se menee 11. Udo Kier ja Udo Kieristä täytyy sanoa oikeesti tosi komea mies. Ihan älyttömän komea mies. Siis on omintakeisella tavalla näyttävä mies kyllä. Ja sitten tää Otto myös näyttelee tosi paljon yli koko ajan. Se tuntuu, että se jopa meinaa varastaa Udo Kieriltä shown. Se on kyllä se ilvehtii sillä. Siis se on ensinnäkin tää Frankenstein ihan mieletön leffa. Siis ihan oikeesti kattokaa tää. Siis jos Frankensteinista, montako versiota tästä on tehty? No ihan vitusti. Siis mä Frankenstein ainakin 5 mä tiedän. Et siis ja nyt tuli lisäksi siihen, että Kyllä, ja siis tämähän on hienosti tehty. Siis mun mielestä tää on aika hyvin kuvattu. Eikö tää ole Italia? On. Siis tää oli mun mielestä Cinecittàn studiolla kuvattu ja hienot lavasteet siinä on. Ja siis hyvin kuvattu, tulee mieleen ihan Hammer-elokuvat kyllä. Ja erikoistehosteista mainitsit jo, että tässä oli hyvät gore-efektit. Pää lentää irti ja lävistyy ihmisiä ja kaikkea muutakin. Suolia tulee ulos. Niin Carlo Rambaldin varhaisia töitä. Eli Carlo Rambaldi varmaan parhaiten muistetaan sitten Alien, sen monsterin, siis ei suunnittelusta, mutta se on rakentanut sen nuken siihen ensimmäiseen Alieniin. Kuka sen, eikö Giger H.R. Giger on suunnitellut kyllä. Ja Carlo Rambaldi on paljon tehnyt, Poltergeist 2, jne.
Mutta tosiaan niin sekin piti mainita se, että okei, siis me ei edes muistettu sanoa tätä, mutta niin ehkä kohtaus, mistä tämä elokuva parhaiten muistetaan, on tietysti se, että kun Udo Kier sanoo, että Otto, you have never known death until you have fucked life in the gallbladder. Elikkä et oo koskaan tuntenut kuolemaa ennen kuin oot nussinut elämää. Sampi Rakko. Ihan kyllä. Oikeesti tässä on ruumiin nussinta kohta. Itse asiassa 2. Joo, siis joo. Täytyy sanoa, että nekrofiili ei nyt äkkiseltään tuu mieleen. Sano joku muu leffa, missä on nekrofiilia. No Necromantic. Niin. Ei niitä kamalasti ole, mutta niinku joo. Tää on varmaan varhaisimpia, niin. Missä on näytetty kyllä tämmönen kohtaus. Mutta tää on kuitenkin 73. 73, niin. Joo. Ja sitten se toinen kanssa, mikä pitää tässä mainita, se kun se Otto niinku, se on saanut vähän vaikutteita ja se alkaa nuoleen sitä naismonsterin. Joo. Se on kuvottava. Joo. Joo. Ja sitten se oli ehkä mun mielestä silti filmin kaikkein kuvottavin kohtaus oli se, kun se me ei mainittu sitä, mutta tämähän on tää Frankenstein, se on naimisissa siskonsa kanssa. Niillä on 2 lasta. Ja se sisko viettelee tän Joe D'Alessandron hahmon. Siinä menee paneen, niin se pitkä kohtaus, kun se sisko niinku, se nuolee sen Joe D'Alessandron kainaloon. Kainalokuoppia. Kuuluu vielä semmonen... Joo, siis kainalokuoppiaan. Siis mitä vittua? Semmonen oikein... niin. Joo, siis sellainen pitkään kohta. Miksi joku haluaisi katsella tommoista? Mutta me haluttiin katsella tämmöistä. Tää on oikein viihdyttävä elokuva. Mä olin nähnyt tän pari kertaa ja tosiaan Vinegar-syndroome. Se vielä mainitaan, tää on 3D:nä alun perin kuvattu. Kyllä. Että tässä versiossa on se 3D-versio, sitten aidoilla 3D-versio. No 3D, mikä tää nyt on tää... miksi se sanotaan tää... No siis pistetään ne lasit päähän, siis ne oikee 3D eikä mitään punarvihelaseja. Nyt mä unohdan sen sanan, mutta niin se on näkemisen arvoinen sekin kyllä ja todellinen ihme, että se löydettiin ja päästiin restauroimaan tohon. Mitä sä annat arvosanaksi? Frankenstein. Nyt 4. Vittu oli kyllä vitu hyvä. Vahvat 4 tähteä kyllä. Todellakin ihan siis niinku, tämmöisiä ei tehdä. Siis tää vaan on semmonen juttu, että tämmöisiä leppoja ei enää tehdä. No ei todellakaan. On vähän niinku harmi. Et siis niinku tää niinku tällä suo vähän enemmän. Ihan oikein. Udo Kier on ihan mielettömän upea näyttelijä ja ansaitsee vitusti enemmän. Ja tää on niinku ehdottomasti hänen niinku semmosia lippulaivoja. Yes. Sitten oli puolen tunnin tauko ja siirryttiin seuraavaan elokuvaan. Pistäksä ton sinne ja ota sieltä se seuraava elokuva. Elikkä saman porukan melkein heti putkeen tehty elokuva. Elikkä Blood for Dracula. Joo, se tän mä muistan. Niin. Tää on Andy Warholin valokuvaus. Joo. Eli siis todella tunnetuksi tullut tän kuvan kautta. Joo. Andy Warhol on siis varmaan niinku ollut kuvaamassa siellä valokuvia stillejä. Hengaamassa siellä. Ja niinku ollut konsultantti, että kuvatkaa tällä ja tällä, mutta ei se ollut näitä ohjannut. Oikea ohjaaja on se Paul Morrissey sitten ja näin. Niin tässä elokuvassa sitten Udo Kier esittää Kreivi Draculaa, joka lähtee Romaniasta sitten hirveän heikossa kunnossa, koska hän tarvii neitsyiden verta. Ja sen takia he menevät sitten Italiaan, joka on katolinen maa, ja siellä tiedetään, että kaikki italialaiset naiset on sitten suurimmaksi osa neitsyitä sitten. Ja sitten pienien mutkien kautta ne päätyy sitten tämmöiseen kartanoon, jossa on tää perhe, jonka nimi ei... Varatalo se oli. Sitä itse asiassa perheen isää näytteli italialainen veteraaniohjaaja Vittorio De Sica. Niin se on perheen isä ja sillä on 4 tytärtä ja hän haluaa, että se Kreivi Dracula niin esittää, että joo mä haluan tulla naimisiin niin yhden näistä, mutta se täytyy olla neitsyt. Mä en oikein tajua sitä, että minkä takia sillä pitää olla näin monimutkainen juoni siihen. En ymmärrä. Tiedätkö, miksei se haluaa neitsyiden verta, niin miksi sen tarvii niinku yrittää saada niinku naimisiin mennä? En mä tajua. Tämän leffan niinku parasta antia on se, kun se saa saatana huoran verta, niin se alkaa oksenteleen ympäriinsä. Niin siis se on ihan hulvatonta kamaa. Siis sillä mulle tulee vähän mieleen jopa toi Team American oksennuskohta. Joo, se jatkuu ja jatkuu. Se ei lopu millään. Joo, eli hän ei voi ilmeisesti juoda siis niinku edes saastunutta verta, että ei ole neitseen verta, sitten se oksentaa heti ihan vitusti. Sitten tässä myös oli hänen niinku se apuri, niinku, sama äijä näyttelee, mä en tiedä sen näyttelijän nimeä.
Mutta siis sama äijä, mikä näytteli tuossa Frankensteinissa. Joo. Samanlainen rooli. Kyllä. Periaatteessa tässä on niinku ihan samat roolit Siis samahan tää on. Siis tää on tehty periaatteessa niinku... Dracula on tehty niinku uudestaan niinku tämän porukan kanssa. Niin, siis ja samoin oli niinku Frankenstein tehtiin edelleen. Niin, että niillä oli ollut se tupla filmidiili siinä. Tuon vähän niinku tämmöistä Hammer-henkeä sitten Italian markkinoilla. Jotain semmoista. Näissä on tosi hyvät ekstrat molemmissa näistä. Että niinku, ne ei ole nyt ihan tuoreessa muistissa, mutta niinku, kuitenkin nämä elokuvat on. Ja tää on vähän tää ei ole mun mielestä läheskään niin hyvä kuin toi. Ei todellakaan. Siis tämähän oli tosi tylsä. Joo. Siis valtaosa ajasta niin sä sait ihan oikeasti painia tän kanssa sillä niin että mitä vittua tässä seuraavaksi tapahtuu. Joo, siis niinku tää... Siis se... Vittu kun tää on niinku... Sen ongelma on, mä aina valitan, mutta vittu siis sen loppu on hyvä. Vittu sen loppu on hyvä. Siis miten vittu se ei saatu niinku kiteytettyä niinku vähänkään niinku tähän leffan sisälle. Niin. Enemmän sitä mitä lopussa. Kyllä. Mutta nyt siitä tuli hyvää settiä tuli lopussa, mutta vähän liian myöhään ja liian vähän sitten. Että sanotaan näin, että äijältä vedetään tosiaan niinku kädet irti ja jalat irti. Siis ja kaikki sitten, rajat lähtee. Ja seiväs sitten sisään. Niinku, siis se oli oikein hyvää korea kyllä. Näin. Joo, ja Mimmi vielä päätti alkaa Ruhon kanssa sitten pelehtimään. Joo. Mutta sitä ennen valitettavasti ei oikeastaan nähty mitään noin päräyttävää. Ja siis tässä vähän niinku... Siis tää perustui dialogiin. Niin. Siis dialogiin, tää oli hauskaa. Siis oikeesti tässä oli niinku hauskaa ja näppärää dialogia. Oli hauskaa, mutta musta tuntuu, että tässä vähän toistettiin samoja juttuja. Joo, sama homma. Ja sitten se, että niinku, tässä oli hyvä, tää jälleen kerran Joe D'Alessandro näytteli tässä sitä renkiä, joku talonmies, joku tämmönen. Ja sillä oli hauska tää tämmönen fiksaatiososialismiin, että tähän sijoittui varmaan 1920-luvulle tai 30-luvulle. Niin sillä oli hauskasti koko ajan puhua niinku näitä sosialistisia juttuja. Mielenkiintoisesti ujutettu tää niinku tähän mukaan, että niinku, tässä oli niinku haluttu vähän tämmöistä luokkataistelua myös tähän Grave Dracula Loreen ympättyä, mikä ei ole yhtään huono. Mutta ei todellakaan. Kun tää jatkuu vähän liian pitkään. Joo, siis leffan ongelmaksi oli se muodostui mun mielestä se, että tää oli liian niinku puhepitoinen. Niin just. Että siis kun tää olisi niinku tää leffa olisi ansainnut vähän niin kuin enemmän. Niin kuin. Mutta toisaalta se loppu oli kyllä vitu hyvä. Niin. Se pelasti tosi paljon. Niin. Tosi mä siis annan vahva 2 tähteä nimenomaan sen lopun takia. Joo. Kyllä mä annan 2,5. Siis niinku, se on tosi sääli, koska ja sitten kun tää on genre-leffa kuitenkin. Tää on, kyllä, joo, mutta sakeli kun oli liikaa puhetta vaan, että niinku, se ei... Ja ehkä tossa vähän ehkä sekin, että tuo oli aika lämmin tuolla salissa. Ja siis tää päivä on ollut ihan mielettömän niinku kuuma ja hiostava ja vitun perseestä. Oikeastaan kesän ensimmäinen hellepäivä iski just tähän Romeihin sitten, että hyvä ajoitus se, että miten muuten olit mieltä illasta niinku tekee? Siis oli kiva, oli oikeasti kiva nähdä, siis paljon tuttuja taas, niinku Joni on aina täällä ja se oli, JK puuttuu, se olisi vähän niinku, paljon olisi ollut kiva. Tuttuja Drome-kasvoja, tuttuja Videospace-kasvoja oli kyllä mukana, että ehdottomasti kannattaa tulla näihin silloin kun niitä on. Seuraavan kerran sitten syksyllä tavataan taas. Itse asiassa tapahtumien yönä on sitten se yllätysnäytös, että mitä sieltä saattaa tullakaan sitten. Okei, no sitten me mennään sinne. Joo. Ei mitään, eiköhän me taputella tämä tältä osin. Oli kiva ilta. Kyllä. Kerro yes, mä menen naisiin. Noniin, mäkin menen. Mutta niin kun, tavataan seuraavassa videossa ja kirjoita kommenttisi tuohon kuvakenttään alle sitten. Moro! Morjes!